Suomelta kentällä. Kanada kuitenkin jälleen irtokiekossa vahvempi. Stacey maalin eteen ja räty! Ei pysty torjumaan. Siinä on ohjaus maali edessä. Fortino ainakin nostelee käsiään pystyyn. 2,5 minuuttia takana ja Kanada johtaa. Pahin mahdollinen alku Suomelle. Hyvin samantyyppinen kuin alkusarjan ottelussa. Stacey pääsee kääntymään rauhassa ja sinne pakipaikalta Fortino nousee myös. Rattray on maskia tekemässä maalin edessä. Ja onko se Rattray, joka ohjaa? Siltä vaikuttaa. Hyvin samantyyppinen maali tosiaan kuin ensimmäinen ottelu Kanadaa vastaan, ensimmäinen maali. Siitä maali edestä vaan sitä mailaa ei saada pidettyä kurissa ja ohjaus maali on aina vaikea maalivahti. Kiekkoon. Taas nopeasti liikutellaan. Hiirikoski, Tulus. Näin pakkopeli käyntiin. Ei ole vielä paniikkia! Hiirikoski laukoo! Nyt on paniikkia Kanadan päästä! Aivan ensiluokkainen! Lämäri lähtee Hiirikoskelta viivasta. Ja tässä se nähdään. Suomen ylivoima toimii. Jenni Hiirikoski. Toinen maali turnaukseen. Toinen lämärillä. Suomi tasoihin. Tärkeä kohtaan Suomi saa tuon tasoitusmaalin. Hieno aloitusvoitto. Siinä 1-2 syöttöä ja laadukas laukaus. Ja taas jälleen Lindstedt siellä maalin edessä tekee hyvää maski. Tässä vielä Hiirikosken veto. Savolainen siellä myös. Mailaansa laittaa väliin. Hiirikosken laukaus. Erinomaisen korkuinen. Ja Zabados yllätetty Suomi tasoihin. Tulus voittaa aloituksen. Karvinen jatkaa Hiirikoskelle, joka äsken alivoimalla otti huippuarvokkaan blokin. Savolainen, Tulus, Hiirikoski. Näin taas kiekkoa hyvin liikkeelle. Hiirikoski! Ja nyt ei tarvita ohjuria! Ei tarvita! Hiirikosken laukaus! Sinkoa kuin katapultista alakulmaan! Suomi johtoo 2-1! Jenni Hiirikoski maalin tekijänä! Ja tätä ei kenenkään muun nimiin laiteta! Jenni Hiirikoski, maailman paras puolustaja! Siinä loistavasti Noora Tulus pelaa kiekon kanssa siinä siipipaikalla ja on koko ajan uhka. Se on maalivahdille ihan erilainen tilanne kuin myös muut pelaajat, kuin vain yksi pelaaja näyttää, että minä lauon. Ja hyvä siirto takaisin viivaan ja Jenni antaa palaa. Aivan hillitön lämäri ja siinä on kovuutta, siinä on tarkkuutta, siinä on kaikkea ja siinä on Suomen 2-1 johtomaali. Kaksi maalia. Vetes kääntää keskustaan. Jenner sutii ohi. Ja sieltä tulee Kanadan 2-2 tasoitus. Kiekko ajautuu vähän kuin vahingossa Lauren Gableille, joka tekee turnauksen 4. osumansa. Vain hetken sai Suomi nauttia johtoasemasta ja Kanadan rintama hyökkäys. Ja onneakin on matkassa, kuten nähdään, niin Gableilta ohjaus taitaa ottaa vähän luistimeekin maaliin mennessään, kun tuosta jalkojen välistä kiekon ohjaa. Ovelasti hän sen siitä omien jalkojen välistä laittaa, mutta tuossa niin Suomen maalin jälkeen niin hyvää itseluottamusta, hyvää pelaamista, mutta sitten täytyisi taas muistaa se nöyryys, laittaa kiekko ajoissa liikkeelle, koska Kanada kyllä näistä laittaa sisään, kun sitä kiekkoa ja luota. Painetta voi antaa. Karvinen hyppää kuin lentopallo pelaaja kornaan. Torjumaan syöttää. Saakin Laitisen veto! Ja sinne lipuu! Sinne lurahtaa niin, että lorisee! Samanosin jalkojen välistä. Nelli Laitisen turnauksen avausmaali. Suomi takaisin johtoasemaan. Ja nyt 16-vuotiaan Laitisen kelpaa hymyillä leveästi. Siinä Suomi pelasi äärettömän rohkeasti Miselle, hyvä syöttö viivaan ja tämä on Nellin vahvuus. Hän ottaa tilan pois, ampuu yksinkertaisesti maalille ja osuuko se suomalaiseen vai meneekö se suoraan maaliin? Näitä ohjureita on ollut paljon ja saattoipa siinä tapani olla
osallisena. Olisiko ottanut vähän Tapanin mailaan vielä? No. Ohjausmaaleja on tullut todella paljon. Mutta se on nykyajan